Historian kuudes Rukan pipolätkäturnaus käynnistyi yhden välivuoden jälkeen 90 joukkueen voimin, mutta katseet kiinnittyvät heti alkuunsa kahden joukkueen välien selvittelyyn. Meillä on kuulemma huomio yksi peli 12 aikaa, mikä pitää voittaa, millä muulla ei ole mitään väliä. Mutta toistaiseksi kaikki on hengissä ja pyritään siihen toisiaan sitten, kun tämä turnaus on taputeltu sen jälkeenkin. Joo, siellä on nuo Petopodin pojat Oulusta mukana, niin ne on ehkä meidän niin kuin targetissa ja antaa hoffa sit pimentää toi Seppänen. Toisessa leirissä oltiin uhoilun varsin vaitonaisempia. Sä kuulit myös tuosta NHL Whamin suun soitosta. Mitä sä oot siitä mieltä? Onko sulla jotain terveisiä lähettää niille? Viaplayn asiantuntijan Sami Hofreinin otteet eivät miellyttäneet joukkuensa johtoa. No siis yllättävän huono. Pitää katsoa tuossa pari vaihtoa, niin se on tuossa keskellä liikennepolista ohjaa eteenpäin ja taaksepäin, että itsehän ei liiku mihinkään, mutta toivotaan, että jalat vertyy, en tiedä milloin se viimeksi oli jäällä. Aamun sarastaessa NHL Whamin valmennus saapui kisapaikalle kova huoli miehistöstään. Että niin, coach Putkola, tässä on kipinöitä lennellyt ilmassa nyt vuorokauden verran. Millä te lähdette tähän peliin? No sanotaan, että ihan ensimmäinen asia on se, että me pitää katsoa, että saadaanko me pelaajat tänne. Että siellä on kuitenkin nyt jätkiä ympäri tunturia ja osalla on pelikamat. Esim. Mikolla, niin hän jätti ne ihku oikein 12, eli siitä tippuu jo yksi pelaaja heti rosterista, mutta kyllä me rimpuillaan, jos me saadaan joukkue kasaan. Tasapeliin päättynyt Mäkimonttu-klassikko herätti epäilyä sopupelistä, mutta omien sanojensa mukaan molemmat joukkueet antoivat kaikkensa. Mä haluan kiittää vastustajan mahtavaa joukkoa, että loistavasta urheiluhengestä siellä laitettiin ihan kaikki kentälle. Taisteltiin viimeiseen kiekkoon asti ja tällä kertaa lopputulos oli tasapeli. Hoffa, sulle on soitettu suuta jopa joukkueen sisältä tämän viikonlopun aikana, mutta sä näytit, että sä tulitte pelaamaan tänään, pääsit jopa tehopisteillekin. Oli pakko toimittaa, siis olisin itse halunnut olla vaan vaihtopenkillä, mutta sitten huomattiin, että meillä ei ole ensinnäkään 4 pelaajaa joukkueessa, eli kaikille tuli peliaikaa tasaisesti ja siinä tilanteessa, niin totta kai, sitten on valitettava kaikki likoa ja niin kuin näkee meikäläisen ropasta, niin tuli liuuttua tänään ja Seppänen antoi yhdet puikat, mutta mä otin Seppästä myös yhdet puikat, että se oli 1-1. Heikoimpien jäätyä rannalle oli aika keskittyä tosi peleihin. Mutta mistä joukkueiden mitä keksileimmät nimet olivatkaan peräisin? Me oltiin viimeisiä varamiehiä, joita pyydettiin, niin nyt täytyy kysyä joltain muulta. Ette kuitenkaan varamiehiä? Ei, kyllä varamies on hyvä titteli. Varamiehet saapuvasta paikalla. Mites toi teidän joukkueen nimi on Väsyneet jalat, mutta selässä lukee Fedorov. Eihän se näin voi mennä. Mä oon uusi tässä jengissä ja ei ollut paitaa vielä, niin piti kaivaa naftaliinista sitten tämmönen. Viikonloppu huipentui Wilhelm Devilsin ja Vuorelan Veikkojen kaksin taisteluun. Voitosta voittoon marssineet Veikot veivät lopulta mestaruuden ja kirkkaimman pokaalin Kuopioon. Matkalla kaatui niin kovia kuin vähän kosteempiakin joukkueita, mutta mihin tämä kulta lopulta ratkesi? Kulta ratkesi, mä puhuin edellisessä haastattelussa siitä, että me jätettiin toinen ykköskenttä kotiin Mustosen Pasi pelikirjan mukaan, mutta nyt löytyikin yllättäen paikan päältä, niin löytyi oikeastaan se toinen ykköskenttä tuohon katsojusta ja oli hieno pelata kyllä, oli kova kannustus siellä. Se voidaan luvata, että Kime on varmasti ylpeä teistä kaikista. On ihan viimeisen päällä. Veikkaa, että on jo tekstarit tullut onnittelut puhelimiin kaikille, että varmasti. Terveisiä Kimelle.